Hei, minä olen Krista. Ja tässä on minun nuorempi siskoni Tiia. Ja tänään me päätimme lähteä maastoon, joten otamme videon. Ja kuvaaja on tällä hetkellä tallin omistaja Sanni. Terve vaan! Ja minä olen Sky Service Stablesin omistaja. Nyt on aamu 8. Ja me lähdetään hakemaan hevoset. Niin. Ja elikkäs minä ratsastan Frostilla. Ja Tiia, kelle sä ratsastat? Mä ratsastan Riitalla. Okei, ei kuva varustamaan. Elikkä nyt minä Krista kuvaan, koska Sanni jäi tallille. Ja me ollaan vain tällaisella alueella. Vähän niin kuin kentällä, mutta maastotilassa. Ja aika hyvä paikka ja ilmakin sattuu olemaan hyvä. Nyt minä Tiia kuvaan, koska Krista halusi mennä toiseen paikkaan ravaamaan. Minä sitten täällä. Ja lähden vaikka sen perään. Täällä on sopivasti tuolla kaukana kaatunut puu. Ja tollainen este, jonka teki Krista. Nyt mä menen tällä ponilla niitä. Krista, mä annan tän kameran nyt sulle. Joo. Elikkäs nyt minä Krista lähden esteitä. Ne ovat taas nuo kaatunut puu ja minun rakentamani pikkueste. Hyvä, brrr. Nyt heitimme sotulan ja suitset pois. Tuolla on taas Tiia. Ja me ohitaan näitä hevosia pohkeilla. Ja annetaan käskyjä pohkeilla. Ja suuääneillä. Brrr, brrr, brrr. Hui, ruutellaan vähän. Mä en uskalla ilman ohjaa. Kokeile nyt. Brrr. Hei! Isän näyttiä Frost. Me jatketaan maastoa, ei jaksa kuvata. Nyt mä taas sain kuvata. On mennyt 2 tuntia ja me mennään tallia päin Tiian kanssa. Ja olen tippunut jo ainakin 5 kertaa Frostin selästä. Ja vieläkin olen ilman satulaa. Matka kotiin päin on kyllä aika pitkä matka, mutta tässä on taas nämä meidän esteet, mutta me mentiin niitä taakse. Tiia on mun perässä. Ei nyt osais kuvata. Tuolla on ainakin hevosen pää. Sekin on ilman ohjaa, mutta sitä vähän pelottaa. Hyvä! Brrr, Tultiin vihdoinkin tänne tallille. Jatketaan nyt hevosjuttuihin ja heippa! Ja kiitos Sanni, että kuvasit meitä. Olkaa hyvä. That's